Morjesta taas. Nyt työkaluvideo tähän väliin. Eli meillä on pitkän aikaa ollut tarve työkalulle, millä voi tehdä pelttiin taivutuksia, eli pokkaskone. Aikaisemmin on aina ne vetänyt jolla vasaralla nurkkaa vasten tai piheillä pikkuhiljaa tai milloin mitenkin. Mutta itse kone on puuttunut. On jo pari kertaa ollut hyvin lähellä, että ostan sen peruskanttikonne, mikä taittaa olla se, taittaa olla 60 senttinen se, mitä noissa kaupassa ne perusmallit on. Mutta päädyin nyt tekemään itse. Ja haluan säästää tilaa täällä hallissa, niin en halunnut tehdä niin kuin omalla jalustallaan olevaa, koska se täälläkin loppuu tilaa pikkuhiljaa kesken, kun joka paikka alkaa olla työkaluja tai materiaalia täynnä. Niin päädyin sitten tekemään tuohon hitsaspöyttään pultattavan version. Eli tämä on tämä Meganexen hitsaspöytä, minkä ostin aikoina, niin tähän nyt tein pienet lisäsivut, mitkä on pultattu tänne parilla pultilla tänne runkkoon kiinni. Ja siihen on nyt saranoitu sitten tämmöistä ihan 60x60 kulmarauttaa. Ja päällä sitten tämä kansakulmarauvasta tehty ylärauta. Eli ensin leikkasin 45 senttiset pätkät tuosta kulmarauvasta. Ja nämä toiset rauvat on 102,5 senttiä pitkät. Ja saranoina käytin sattui löytymään 14 millistä umpitankkoa, niin ne on lovettu tänne kulmarauttaan, että se on keskellä tätä nurkkaa tuo saranapiste ja hitsattu kiinni. Ja tänne toiseen päähän niin sitten teräslevystä leikattu ja siihen 14 millin reikä tehty, että se toimii tuossa. Niin se toimii tuossa vallan hyvin. Sitten jotain vanhaa putkea. Tämä on vähän turha ohut seinämä, että tämä kahvaputki, kun on tämä 1,5 milliseinä, niin saisi olla niin kuin vahvempi. Ja kasattu tähän pöyttään suoraan kiinni. Eli ensin polttasin nuo lisälaidat tänne sivulle. Katoin, että se on niin kuin korko täsmää tuohon pöydän pinnan tason kanssa justiinsa. Ja kasattu tässä vähän niin kuin paikan päällä tämä. Ja sitten tietysti aina samalla kun hitsaan näitä kiinnikkeitä ja muuta, niin välillä aina testata, että vieläkö kaikki liikkuu. Että tuo hitsa tässä se lämpö kuitenkin aiheuttaa vääntymisiä vähän vaikka minkälaisia. Niin tässäkin oli hetki, milloin se meinasi jumitta, mutta siitä se sitten lähti. Ja tähän päälle tosiaan samasta tavarasta. Tähän on vaan nyt tehty pieni tasainen vekki tuohon päälle nurkkaan, että helpommin sai poranterällä porattu reijän läpi ja mahdollisimman lähelle tuo etulaita tuohon taittopistettä kohti ja siihen tein sitten reijän ja tällä puolella on sitten ison prikkaan hitsattu mutteri, niin sitä ei tarvitse työkaluja sen pitämiseen vasapi suoraan kautta. Saa suoraan tästä kahvasta kiristä. Tämmönen pikku suunnittelu mukaan, että tämä on nyt näin pitkä. Tämähän voi niin kuin tietyn paksuisella tavaralla jäädä tähän vähän niin kuin eteen. Jos miettii vaikka tuohon asentoon ja tosi täyslevyistä taivuttaa, niin sehän ottaa tässä taivutuksessa kiinni sitten tuohon. Että se pitää nyt aina saada tiukattu niin kuin tuon ohi siitä. Ihan en metrin päässyt tuossa niin kuin särmäsleveydessä, että semmoinen 99 senttiä. On tuossa saranan väli, että nämä saranat oli mulla tuonne asti, niin sitten hioin vain tämän ylälaidan niin kuin tasaiseksi, että siihen tuli muutama sentti lisää leveyttä. Ja tänne voisi hommata pienet jouset tuonne, niin sitten se löysyttäessä niin nostaisi tämän, helpottaisi pellin asentamista tuonne väliin. Ensitaivutukset tein ihan tämmöisen pienen jämärauttaan. Niin muuten toimii hyvin, mutta kuten oletettavissa olikin, niin tämä kulman säde on aika pyöreä, koska en ole millään lailla niin kuin hionut tätä kulmarauvan
alaa laittaa. Että tässä on niin kuin automaattisesti tulee tuo pyöristys tuon takia. Mutta me ollaan tämmöinen, onkohan tämä joku... En tiedä, onko tämä joku kauhan terä vai mikä tämä on ollut, kun tämä on tämmöinen terävä. Mutta aika repeilöinen on nyt jo tuo. Mutta me leikkaan tästä nyt tuohon väliin käyväisen palan. Ja terotan tämän pään niin hyvin, kun tässä niin kuin on materiaali jäljellä, että mahdollisimman teräväksi. Ja sitten pitää tehdä vielä uudet reijät sitten tänne pikkusen kauemmas, että se tämä rauta sitten painaa kunnolla tuon lisää raudan tuonne paikalle. Niin testattahan sitten, että saadaanko tätä kulmaa pienemmäksi. No niin, nyt on tämä rauta tuossa hiottu ja lyhennetty. Tein noihin reikkiin toiset reet viereen ja sitten otin sen väliin pois, niin siinä on semmoinen niin kuin haahlo, että siinä on vähän niin kuin säätövarraa. Ja sitten laitoin tänne alareunan vielä sellainen pienen lattarauvan ja kolmannen pultin. Huomasin, että tämä oli jo pikkusen niin kuin mataloitunut. Nuo ensimmäiset reijät oli vähän turha isot, niin nyt tein niin kuin toiset tarkat reijät ja laitoin pultin kiinni ja sen jälkeen hitsasin, niin jos se kestäisi nyt vähän paremmin tuossa. On tässä joku jämäpelti, olisiko tämä 1,3 tai 1,25. Tuo vähän riippuu mistä mitta, tuosta 1,43. Kuitenkin semmoinen kohtuutopakka. Kokkellahan huvikseen tuommoisella, että miltä se tuntuu. Jouset pitää kyllä tähän hommata auttaisi vähän. Nyt tietysti kun tässä on tämä ylimääräinen raata, niin tuotahan ne jouset ei nosta, että se on kanssa vähän semmoinen huonompi homma. Tätä tosiaan on varaa jäykistä sitten tuosta, jos tuntuu, että tarvii, mutta katsotaan mitä se nyt tapahtuu. Lähtee kävelemään. Tämä oli yksi semmoinen mitä mietin, että kestääkö se, että tyhjänä ei ainakaan toimi, mutta nyt tässä on aika paljon rauttamalla tässä pöydällä. Ylöspäin, alussa se lähtee ylöspäin ok, mutta tässä lopussa kun se työntää se voima sitä niin kuin tuonne päin. Tämä mun lisärauta tuopi nyt vähän pientä haastetta. Se aika pyöreä kulma edelleen tuli. Ja se varmaan tässä on se ongelma, että se tämä leviää tämä. We'll be right back.
ihan jaksanut tätä täys pitkään. Ihmettelin, että mikäs ihme tuossa nyt niinku mättäni. Ei kestänyt tää pöyvän kansi. Se on varmaan 0,5 senttiä tuosta keskeltä taipunut tuo pöyvän kansi. Nyt kun tein vielä näin päin, että sen niinku tuolta oikein vetin. En tiedä, toisin päässä se saattanut vaikka kestää. Olisi tullut isommalle alalle se paine. Joo, jos joku muu miettii tälle mekaniksin pöydälle samanlaista, niin vahvistakka jo suosiolla tätä pöydän kantti. On perkele. Joo, nyt on kello jo sen verran paljon, että pitää jatkaa huomenna. Joo, tuli yliarvioittuun tämän pöydän kapasiteetti. Sinällähän tämä on ollut ihan kohtuu hyvä. Tässä on mulla tuo konnemoottoripaketti muun muassa ollut tässä pöydän päällä ja rauttakin on aina ihan reilusti ja kaikki. Tämä on tämä nyt sinällään niin ihan ok kestänyt, mutta tuossa vähän hypin omalla painolla siitä, niin se nyt oikeas. Mutta käännän tämän pöydän nyt ympäri, että se tulee tuo, mikä ei ole vielä kääntynyt, niin tuohon. En tiedä, saisiko tästä tänne vahviketta. Siinä on vaan se ongelma, kun se tulee tuota vasten nyt tuo pöytä, että miten se onnistuu. Mitäs melkein niin tuo jättää väliä se vahvike sitten tuohon toiselle puolelle. Täällä on tämä mun tekemä tämmönen roskaohjuri, kun tämä oli aivan kauheassa kunnossa aina. Tämä on se nytkin, mutta nyt suuri osa niin kuin tippuu tuosta ja tulee pois. Sama jos mutterit tippuu tuosta pöydän reijistä, niin tulee yleensä lattialle. Niin ei tipu tuonne väliin. Mutta kyllä se voimaa ottaa tämä pellin taivutus. Että aika paljon saanut jo vahvistaa tätä sitä ensimmäisestä versiosta nyt, kun rupesi tosissaan vääntämään. Mutta nyt jos tekisin alusta, niin ehdottomasti tekisin tähän vielä yhden samanlaisen kulmarauvan, mikä olisi niin kuin näihin hitsattu. Et siinä olisi tämmöinen samanlainen, tai ehkä se voisi olla toisinpäin, että siinä on tässä reunassa se pysty, mutta niin kuin yhtenäinen hitsattu kehä, mikä on pultattu tuohon pöydän kylkeen, niin tämä tavallaan siirtyisi sen 6 senttiä tännemmäs. Niin silloin se suurin paine kohdistuisi tähän samanlaiseen kulmarauttaan eikä tuohon pöydän kanttiin. Sinällä ei haittaisi, vaikka se menisi niin kuin tuonne asti ihan niin kuin kokonaan ympäri, niin antaisi vähän lisää pöytätilaa ja vähän vahvemmat nämä reunat, missä mättä sitten aina. Tässä on tapahtunut niin vaiheittainen vahvennus koko ajan. Ensimmäisenä tuli tuo iso, onkohan tuo huulilevy tuonne alle, silti taipu keskeltä. No sitten tuli tämä hyvin pikainen keskituki, tuo toimii hyvin, jäykistää tosi paljon. Ja nämä ei tarvitse olla kovin paksu, kun nämä on vedolla nämä. Ja tämä tulee sitten puristettuna, niin siihen vaan. Tuolla on minulla vaan reikä ja sitten tämmöinen valmis tappi oli, en tiedä mistä tämä on jäänyt, niin siinä on kiertetty toisessa päässä ja mutteri vaan kiristää sitten tuosta ja tämä pää on hitsattu. Hyvin simppeli. Sitten se seuraava kohta, mistä se rupesi antautumaan, niin tämä rupesi taipumaan. Niin kuin ei välttämättä huomannut vielä tuossa nostovaiheessa, mutta sitten tuonne. Sitten seuraava, mikä tässä rupesi, kun enemmän rupesi vääntämään, niin se ei kestänyt tässä se rauta. Se niin kuin halusi mennä tuonne päin aina siinä vaiheessa, kun tämä oli niin kuin 45 asteen kulmassa ja siitä lähti kääntämään. Tähän nyt tein tämmöiset, no että reikäsahalla purannut josta aikaisemmin, niin nämä on aina jemmassa. Just tämmöisiä tilanteita varten, niin siihen iso reikä keskelle ja pultin hitsasin epäkeskosti tuohon. Ja sitten vaan läpi mutteri tuolla, niin sen saa nyt pientä säätövarraa tuossa, niin tällä sopi epäkeskosti sen sitten niin kuin tiukattu ja mutteri kiinni, niin se auttoi tuohon ongelmaan. Sillä halusin tämän semmoiseksi, että tämän jos ottaa pois, niin tämä pöydän pinta säilyy niin kuin tasaisena. Tällä hetkellä siihen jää vain nämä nurkat,
tästä niin kuin näkyvin, muuten se pysyy edelleen niin kuin pöytänä, sitten jos purkkaan on muut pois. Niin tämä oli ihan hyvä systeemi siihen. Ja sittenhän se rupesi antautumaan tämä kääntäraata, eli tämä rupesi taipumaan banaanille. Vaikka ensimmäinen oli, että laitoin tänne niin kuin vetoraudan, että se ei pääse täältä niin kuin levimmän nämä. Ei auttanut. Sitten otin tuosta pois sen ja lyhensin sen. Niin kuin vähän esijännitin, puristin näitä toisiaan vasta, että se pikkusen keskelle tulisi semmoinen jännitys. Ja sitten laitoin tuohon taas samalla se, mutta niin kuin kiinteen, eli siinä on pystyrauta, mikä ottaa puristuksen ja sitten nämä ottaa vedon, jotta lattaravan pätkiä mitä löysin, niin ei ole todellakaan kaunis. Mutta tämä nyt on tehty vähän taas, mitä sattuu olemaan. Mutta tällä se ratkesi niin kuin tämä ongelma. Et se alkoi tulla jo ihan hyvännäköistä niin kuin taitosta sen puolesta, mutta sitten tuo viimeinen, niin viimeisin pöydän kansin. Tämä tuo nyt vielä vahvistaa. Sen jälkeen me uskon, että se kyllä niin kuin kestää ainakin tämän millisen pellin täys 99 senttisinen. Tuli tähän homman lähetty vähän tälleen, niin kuin, tai ei kun tekemättä, kuvan nähnyt jossain netissä ja siitä vaan, että turhaan sen ihmeempiä miettimisiä, niin siinä sen näkee, heti joutuu vahvistamaan pala palalta. Ja sitten kun ei materiaali ennakoinut tavalla, niin tullut on vähän tuonne sötöksen näköinen, mutta ei se mitään, jos se toimii. No niin, nyt on pöydän kansikin vahvistettu. Kiskoon jäänyt, mitä on nostoven ripustuksessa käytetty, niin sitä tuonne alareunaan hitsasin niin kuin lisää kulman, niin katsotaan, miten se nyt taittuu. Nythän se taas toimi lopultakin ihan. Joo. Nythän se tuli ihan ok. Lopultakin, kun tarpeeksi vahvistin. Niin. Ei se ihan hirmuja terävä ole tuosta keskeltä vieläkään, mutta on se nyt niin kuin suora. Suora molemmin suun. Jees, nythän sitä tuli ihan toimiva. Ei mikään ammattitason kulma tule, että tuossa kokeilin tehdä tuosta jäykistyspalkki, mutta tästä ainakin tuli aika pyöreä, kun ei oikein pääse suoraan painamaan noita kaikkia kulmia. Mutta teki hommansa nyt ainakin mitä tällä hetkellä tarvisi, eli sain konepellin tuohon konneeseen pokattu ja tuon tosiaan tuonne jäykistyspalakki tuohon keskelle, tulee piste itselle kiinni. Perinteinen yritin säästää ja loppupeleissä meni varmaan enemmän aikaa ja rauttaa mitä suoraan kuin tehnyt omalle rungolle. Nyt tosiaan jos teki sinne ehdottomasti laittaisin yhden kulmaravan lisää tähän etulaittaan. Laittaa siihen tulee aikamoinen voima myös siihen, varsinkin kun tekee täältä päin, että siihen tulee pelkkä tuommoinen lyhyt pellireuna vasten, niin aika paljon painaa. Mutta aika hyvin tämä vielä niin kuin työpöytänä pystyy käyttämään, että nuo on ainoa, mitkä jää vähän koholle tuosta. Muuten lähtee kaikki näin, niin toimii niin kuin tasaisena pöytänä vielä. Semmoinen vähän niin kuin monikäyttöinen pöytä. Saa käyttää suunnitelmaa, jos joku muu haluaa tehdä vastaavanlaisen, ihan vapaasti.
Jes, ensi kertaa. Moro.